Nyt rakennetaan mun ultimaattinen mökkivene. Mä hommasin viime vuonna tämmösen verkkosärki 425 veneen. Alun perin siinä oli Yamaha 2-tahtikone, joka sitten olikin rikki, koska mä en talvella päässyt koeajaa sitä venettä. Niin nyt on hommattu Suzuki 40 moottori perään. Lähdetään katsoa, että saisiko siitä vähän lisää tehoa irti ohjelmoinnilla. Laitetaan hissi tähän myös ja hydrauliohjaus, niin sit päästään varmaan aika hyvin liikkeelle eteenpäin. Tällä hetkellä tää paketti kulkee semmoisen 30 solmua yksi päällä. Jos päästään 40, niin on erittäin tyytyväinen, mutta lähdetään rakentamaan tämmöistä ihan perusveneestä mahdollisimman hyvin toimivaa venettä. Aloitetaan sille, tehdään perushuoltokoneeseen ja sitten ekaksi asennetaan hissi. Katsotaan mitä täältä kopan alta löytyy. Brännikkä 40 heppanen. Ei ole ajettu montaa tuntia. Lähdetään vaihtaa siihen öljyt ihan ensimmäisenä. Oikein paljon tervetuloa videon pariin. Tällä videolla asennetaan noin kaikki kilkkeet, käydään ohjelmoimassa toi kone ja lähdetään testailemaan, eli koko vene tulee valmiiksi ja näette miten se käyttäytyy. Kattokaa loppuun asti, laittakaa kommentteja mitä voitaisiin tehdä seuraavaksi. Ei muuta kuin nauttikaa videosta. Tuoreet öljyt kaverissa sisällä. No niin, huolto alkaa olla tehty. Peräöljyt laitetaan vasta hissiasentamisen jälkeen, koska nyt ei jaksa käydä kaupassa vielä. Kyseessä on tämmönen AliExpressistä tilattu halpa hissi. Muun muassa BCB Boatsin kanavalla on nähty, kun jotain tän tyyppistä asennetaan, niin ostin sit ite saman tyyppisen ja katsotaan millainen on. Päästään vielä aika pian koeajollekin, niin saatte tekin nähdä, että kannattaako tämmönen ihmisen niin laittaa kiinni. Mutta otetaan kone irti, isketään toi tonne koneen ja rungon väliin ja sit päästään nostelemaan tuota perämoottoria, koska tällä hetkellä se on asennettu aika alas. Tästä kun katsoo kavitaatiolevystä, niin kavitaatiolevy on niinku ihan reilusti tuolla pohjalla. Niin me aiotaan nostaa sitä ainakin tuommoinen 10 senttiä. Nyt saadaan se pari senttiä tuohon pohjan yläpuolelle ja sit pitäisi alkaa laulamaan. Noniin. No. Kone ylhäällä. Pistää hissi kiinni. Katsotaan eka, että sopiiko reijät kohilleen. Ei osunut Suzuki ja tän reijät ihan kohilleen, niin nyt täytyy tehdä uudet reijät. Sitten laitetaan hissi kiinni tohon noin. Me ei osata hirveästi mitään, että jos me onnistutaan, niin säkin onnistut. Et rohkeasti vaan. Tai no kattokaa ensin, jos tää menee ihan niin älkää tehkö. Niin kuin Sikaflex-hommissa kuuluu, niin sitä on kohti joka puolella sitä flexiä. Se on hissi kiinni. Laitettiin kone siihen vähän uudelle mallailemaan, niin alkaa näyttää jo paljon paremmalta. Alright, uusi päivä ja vihdoinkin saatiin postissa odotettu paketti ja joku hiipii tänne. Asentaja mestari. Työmiestä. Kaikki mikä menee pieleen voitte syyttää tätä, koska se koulutti mut. Sä et kuunnella. Se on kun asentaa hissin, niin kaapeliohjaus ei usein enää riitä taipua tänne ja muutenkin jos aletaan mennä kovempiin nopeuksiin, hyvä laittaa hydraulinen, niin täältä tuli meille hydrauliohjauspaketti. Seuraavaksi suurennetaan vähän tätä pulpetin reikää, että saadaan tää ohjaus tonne mahtumaan. Oli tämmönen hyvä sapluuna tässä, millä saa aika hyvin reijät. Yksi reikä olikin kohdallaan. Sitten meillä sujahtaa toi paikoille. Huomasin muuten, että tässä ohjeessa sanotaan 98 millinen reikä. Sapluunassa oli 77 millinen. Tää 77 oli se oikea, eli täällä on vähän väärää informaatiota. Muuten on kyllä, tää oli tosi hyvä, onneksi mä en lukenut tätä ensin.
Elikkä seuraavaksi päästään ilmaamaan. Toivottavasti ei vuoda mistään. Piti herättää auringotta ja tää on 2 ihmisen työ. Mä en tiedä, tää ehkä kuuluisi olla täynnä koko ajan tää letku. Mitenkään sen sais täyteen? Oi! Öljy on joka paikassa, mutta ohjaus pelittää ja on muuten kevyt. Vähän jännittävä ilmaaminen, mutta hyvä siitä tuli. Nyt enää Eku paikalleen ja kohta lähdetään testailemaan. Ekuhan tosiaan lähti tänään ohjelmointiin. Sitten käydään ottaa uusi potkuri ja homma rullaa. Nyt mä vielä vaihan tankin paikan tälle keskipenkin alle, että saadaan vähän painoa eteenpäin. Muuten saattaa keuli ympäri tää vehi. Nyt koitetaan vetää uusi bensaletku vanhan kaapeliohjauksen reittiä pitkin. Tästä menee letku sisään tai kaapeli sisään ja tuolta reiästä tulee ulos. Teippasin tämän bensaletkun tähän kiinni, niin katsotaan jos saatais se tonne. Nämähän on usein tämmösiä välillä jotkut reijät, että jos otat sieltä jotain pois, niin et saa enää mitään tilalle, niin kokeillaan nyt tällä. Ei! Meidän letku jäi jonnekin matkalle. No ei sieltä tuu, mutta olisiko tossa tommonen reitti, mitä pitkin sais niinku ujutettua. Jos tästä vaan syöttää, niin tulisiko se tonne perille? Kyllähän sieltä tuli. Oh yes. Bensatankki on nyt väliaikaisesti tossa. Laitetaan se ehkä vähän paremmin vielä kiinni. Meillä on aika hyvin säilytystilaa ja painoakin siirtyy ihan mukavasti eteenpäin. Eku tuli Henergyltä takas. Laitetaan se kiinni. No, se on siellä. Seuraavaksi pitäisi rajoittamaton imukaula laittaa. Siellä on kuulemma joku yksi hankala pultti. Jees, eli jäisi tässä kuvaamatta toi kaikista iso episodi, eli tää imukaulon vaihto, niin näytetään se vielä. Lyhensin 8 milli hylsyä. Se tuolta yläkautta pujottamalla meni tonne. Noin. Ja sit siitä sen sai irti. Tässä on se vanha imukaula ja uusi oli vaan ihan ammollaan. Niin siinä on nyt meidän 40. Ja hissi ja hydrauliohjaus kaikki. Nyt on aika hyvä meininki. Annetaan käydä hetki ja tsekataan vielä öljyt ja sit lähdetään ajaa. Mä laitan liivit päälle ja tappokatkaisimen käteen, koska ei tiedä millainen peli tää on. Hyvin näyttäisi toimia ja ohjaus tuntuu siis aivan jäätävän hyvä. Se kaapeliohjaus oli niin kankea, tuntui välillä, että koko pulpetti irtoaa, kun sitä vähän. Tää on aivan sairas. Erittäin hyvä sijoitus. Jos olette yhtään harkinnut, niin suosittelen kyllä. On erittäin mukava pyöritellä tuo rattia. Tosiaan nyt meillä on kone ohjelmoitu. Kävin laittamassa ennen ajoa 16 nousuinen potkuri, 16 tuuman nousulla. Ennen oli 14. Ja tän se nyt ainakin pitäisi kärsiä jo tuolla hissiasennuksellakin, olisi kärsinyt ehkä 15. Katsotaan miten menee tällä ja joudutaanko lähteä etsimään vielä isompaa potkuria jostain. Tää oli isoin potkuri, mikä tuossa Lohjalla oli kaupassa, mutta isoin mitä Suzukilta saa on 17 ja sitten meneekin hifistelyn puolelle, mut niinhän se on välillä ihan hyvä mennäkin. Ei saa kunnolla bensaa. Nyt saa sitten laittaa hanaa, niin kokeillaan. Ja lähtee muuten paremmin kuin en. Aivan järkyttävän paljon paremmin lähti ottaa heti. Ajetaan vähän, niin ei saa bensaa kunnolla. Okei. Nyt pumpataankin. Ja muuten kulkee. Bensasyötölle täytyy tehdä jotain korjauksia. Koneen korko näyttää kans hassulta. Jumalauta, että lähti kulkee. Nyt on kyllä tehoa tullut lisää. Täytyy kyllä koko ajan pumpata tää bensaa. Ohjaus on niinku ihan parasta. Ihan parasta. Konekin on vielä kyydissä ja no nyt en oo hetken pumpannut ja näyttäisi puskevan vielä. Ehkä se oli tuommoista alkukankeutta, kun oli ihan uusi pitkä bensaletku. Konetta otetaan ylöspäin, se on varma juttu. Niin
musta tuntuu, että sen se vaatii. Mut tää lähtee aivan ihanasti. Aivan ihanasti laulaa tästä. En mä uskalla laittaa kaasua pohjaa edes vielä. Lintukin huutaa mulle, nyt on hyvän näköinen. Tuolla kotisuoraan niin uskaltaa kokeilla. Ja menee rajoittimelle. Menee helposti rajoittimelle. Tarvitaan isompaa potkuria. Olipahan kyyti. Ensicheckit meni hyvin. Ei tarvinnut lopussa enää pumppailla bensaakaan. Lyhennetään vähän tuo letku, ettei se ui tuolla vedessä. Ja pikku sääntöjä, mutta on tää niinku nyt on peli tehty. Nostettiin jätkien kanssa kone nyt ihan maksimiasentoon, mihin se menee. Potkuri nyt on auttamatta liian pieni, mutta katsotaan jos pärskiminen loppuisi tähän. Ja sitten lähdetään etsiä rosteripotkuria seuraavaksi. Mennään ottaa nyt tällä setupilla koeajot, miten tää homma liikahtaa. Roopekin pääsi mökille. Ami, terveisiä kaikille. Tosiaan, nyt on niin korkealla kun lähtee. Tätä paremmaksi meille ei laita lisää reikiä. Nyt näyttää niinku jotenkin silmälle ihan hemmetin hyvältä. Voi kyllä olla, et sutii. En tiedä paraniko. Trimmaa vähän. Trimmillä paranee. Nyt ei roiski enää paljon, mut alkaa pito häviä pikkuhiljaa. Niin hävii pito. Vaatii varmaan vaan se rosteripotkuri, että päästään tosta eroon. Putkissa hävii pito helposti. Katsotaan sitten miten käyttäytyy yksinään. Helposti ainakin plaaniin. Laittakaa kommenttia mitä mieltä näistä asetuksista. Mä sanoisin, että rosteri perään ja ei se niinku kone liian ylhäällä sinänsä ole. Muuten, et vesi kiertää hyvin ja näin, mut tämmöisessä vauhissahan roiskii se vähän. Mitä jos tästä trimmaa matkavauhtia? Siinä heti lähtee. Joo. No niin, se on Jussi vietetty ja tää vekoti pelasi aivan loistavasti. Kokeiltiin vesisuksienkin kanssa ja 5 hengen kuormalla ja hiihtäjällä niin nousi vielä hyvin plaaniin, ei mitään ongelmia. Aletaan etsiä siihen oikeat potkuriin, kun meni kuitenkin 5 päällä vielä rajoittimelle, niin sit se alkaa olemaan ultimaattinen mökkivene. Kiitos kun katsoitte video, hyvää kesää kaikille. Pitäkää hauskaa.